Terve meikäläinen Nurppavika. Ja me pelataan ensimmäistä kertaa tällä kanavalla Skywarsia. Ja tämä on ensimmäinen video minun kanavallani. Eli minä olen Nurppavika. Ja ennen kuin te alatte laittaa kommentteihin, että mitä vittua ja kuka sä oot, niin aion tehdä siis sen video, missä mä selvennän kuka mä oon, miksi mä oon tehnyt tän ja missä toi nimi tulee vastaavaa. Ja se tulee myöhemmissä videoista, nyt sen olla. Ja IP tulee descriptionin, jos haluatte sen. Ei se nuubi. No niin, katsotaan uskaltako tulleet. Linki subscribe. Se oli tohon noin. Voi jätkän himpoli. Mä tapaan sut vielä. Kyllä unta näkkä. Mä tappais sun. No se hyppäs alas. Siitä olisi meille tappua. Se vaan ite juoksi alas tai tippu. Mennään keskelle. Ties kukaan ei tiputtanut mäitsiin. Noppa säilyi hengissä tonne keskelle asti. Bovin kelpaa. Kelpaa. XD. So many XD. No siinä meni toi. Se on tullut siellä perseen sille. Se katsoi niinku oikein läheltä. Se naama siellä niin lähellä ruutua kun voi. Et näkee, et missä se jätkä on. No melkein tonkaan ainut. Sonoso ja SR Gingol. Ne saa turpaa muuta. Niin sikamakee, et mä saan hakata tossa. Ai joo, kato ne siellä on tiimi. Kun ei oo. Kato, yksi niinku kävelee alas. Yrittääkö se houkutella mua tää? Mä en ymmärrä. Yrittääkö se houkutella mua niinku tähän näin? Tää aukeelle. Ei se yritä. Mennä se tiputtaa mut alas. Kuka nyt olisiko se tiimi? Katon tästä äkkiä. Ja mulla ei siis oo vielä intro edes. Voita, please, kuole, mursumpaska, kuole. Ei, se voitti sen. Mut ihan sama. Ja ois kiva, kun joku tekis mulle intron, se kattoo mun videoita. Niin, jos joku vittis tehdä mulle intron, niin se ois mahtavaa. Se ois tältä erää. Moi. Ja muistakaa tilata mun kanava ja tykätä, jos tykkäsit videosta. Jos et tilaa, niin tapahtuu hirveitä.
naamaan nyrkki suoraan.